Avioliitto on pyhä, sillä Jumala on sen asettanut. Sen tähden on arvokasta, että te olette päättäneet hankkia avioliitollenne Jumalan siunauksen. Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi ja tarkoitti ihmisen elämään toisen kanssa. Sen tähden mies liittyy vaimoonsa ja nämä kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. He eivät siis enää ole kaksi, he ovat yksi. Ja minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Jumala tahtoo, että mies ja nainen eläisivät keskinäisessä rakkaudessa ja kunnioituksessa. Myös yhteiskunnan pysyvyys rakentuu perheen varaan. Koti on tarkoitettu niin puolisoille itselleen kuin heidän lapsilleen turvallisuuden tyyssijaksi. Jumalan kasvojen edessä kysyn sinulta, Jukka Sakari Salin, tahdotko avioliitossasi, jonka olet solminut Hanna Anneli Salinin kanssa, osoittaa puolisollesi uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisessä? Tahdon. Hanna Anneli Salin, tahdotko avioliitossasi, jonka olet solminut Jukka Sakari Salinin kanssa, osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisessä? Tahdon. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki teidän avioliittonne. Aamen. Sulhanen voi nyt suudella morsianta.